Korkealaatuisilla tuotteilla ja oikein tehdyllä pintakäsittelyllä talosi arvo säilyy pitkään. Maali parantaa puun säänkestoa ja suojaa kosteudelta, auringonvalolta sekä homeelta. Kaavi ensin irtoava vanha maali pois. Pese pinnat homeenpoistolla. Aine desinfioi pinnasta home- ja leväkasvuston uuden maalin tieltä. Levitä pesuaine liuosharjalla ja anna vaikuttaa 15 minuuttia. Harjaa huolellisesti ja huuhtele lopuksi vedellä. Anna kuivua seuraavaan päivään. Puupaljat alueet käsitellään ensin pohjusteella. Pohjustetut alueet ja kuluneet kohdat kannattaa pohjamaalata seuraavana päivänä pohjamaalilla. Pintamaalaa korkealuokkaisella talomaalilla. Laadukkaan talomaalin tuntee pitkään uuden näköisenä säilyvästä pinnasta. Jos jatkat samalla värillä kuin aikaisemminkin, 1 kerros riittää. Puhdista työvälineet käytetystä tuotteesta riippuen joko vedellä ja saippualla tai tikkurilan pensselipesulla. Ympäristöön sointuva väri ja hyvin käsitelty puujulkisivu tekevät talostasi huolitellun näköisen.